Meidän pitää puhdistaa myös kansanedustajat kaikki tuolta Arkadianmäeltä. Siellä on psykopaatteja, sieltä löytyy eksyksissä olevia ei-tietoisia ihmisiä, valehtelijoita, huijareita, maanpettureita, rikollisia, virkamafiaan liittyviä ihmisiä. Täynnä korruptiota, ihan hukassa. Ei tiedä, kattokaa nyt tätä politiikkaa näiden viimeisten vuosien aikana. Ja te tiedätte, kun tulee kriisitilanteet, oli se korona, Ukraina, sota, muuta, te tiedätte, että äänestätte ehdokasta, joka on aina oikeassa puolella tässä kriisitilanteessa, aina ottanut sellään enemmän kuin valtaneuvoja. Nimeni on Milad Deghan, a.k.a. Slim Mill. Tunnetaan parhaiten kaupunginvaltuutettuna, kaupunkikulttuurilautakunnan jäsenenä, levelijuontajana, artistina, somevaikuttajana ja ties mitä muuta. Olemme täällä tänään Myyrmäessä, paikka, jossa henkirikos on tapahtunut tänä vuonna, väkivaltainen raaka henkirikos. Viime kuussa raaka väkivaltainen puukotus, murhayritys, tappoyritys, ja täällä tapahtuu koko ajan kaikenlaista turvallisuuteen liittyviä ongelmia. Joku kysyy, miksi mä asun täällä, miksi mä pakene täältä pois. Kysymys kuuluu, miksi paeta, miksi ei kohdata ongelmat ja yrittää korjata niitä. Oli se Myyrmäessä, Vantaalla, Suomessa tai puolueessa. Ei ikinä lähetä karkuun ongelmia, vaan jäädään korjaamaan ne. Valitettavasti on ihan sama, mitä täällä äänestää ja ketä puoluetta ehdokasta äänestää. Tätä ei pysty oikein muuttamaan millään tavalla, paitsi yritetään saada muutosta aikaa PKK-puolueen ja niiden ehdokkaiden avulla. Saada tämä koko systeemi muutettua, hallitus-oppositio-leikki pois. Se, että kokoomus oikeasti pyörittää tätä koko eduskuntakenttää, puoluekenttää, kaikki tulee päättymään ennemmin tai myöhemmin. Ja meille tärkeintä tällä hetkellä ei ole voitto, vaan tärkeintä on saada tiedotettua ihmisille, saada huomiota meidän asioille, saada ihmiset heräämään tähän kusetukseen, jotta me saadaan asiat muutettua täällä Suomessa. Ja me VKK:ssa ollaan ainoa tällä hetkellä, jolta löytyy tarpeeksi munaa ja rohkeutta pysäyttämään kaikki tämä roska, mitä nyt te ollaan tungettu tänne Suomen politiikkaan ja meidän elämään. Ja kaikki tämä korruptio, virkamafia, salarijärjestöt, ryhmät, kaikki maanpetturit, kaikki pitää joutua vastuuseen teoistaan. Kaikki nämä myrkkypiikit, kaikki nämä pakotukset, holhoaminen, lasten, ihan kuin lastentarhassa meitä käskytään, mitä sun pitää tehdä, mitä sun pitää syödä, mitä sun pitää elää, mitä sun pitää ajatella. Kaikille tälle tulee loppu nyt ja heti. Nyt se pitää tapahtua, että ei enää enempää katsota tätä pelleilyä, alistamista jatkuvasti. Te tiedätte, me ollaan täällä testopuolue, testoehdokkaat. Me ei pelätä mitään, ei mustamaalamista, ei valta meidän, mitä kaikki muut pelkää. Me ollaan se, ketä ihmisten pitäisi pelätä VKK:ssa. Nämä kaikki korruptoituneet, ylimieliset, tekopyhät kansanedustajat ja päättäjät tuolla poliittisessa kentässä. Nyt tälle kaikille pelleille tulee loppu. Se ei tule loppu äänestämällä perussuomalaisia, se tulee loppu äänestämällä ketään muuta näitä. Te tiedätte, veli, kuka on aito, kuka ei. Se loppu tulee silloin, kun te itse päätätte se ja kuuntelette, mitä meillä on sanottavana. Ja jos tämä iskee sun sydämeen, te tiedätte, mitä mennään äänestämään tuolla äänestyslapussa. Antaa protestiääni, haista paska ääni, antakaa, veli, oikeasti. Tämä pitää loppua tämä pelleily nyt. Täällä lännessä on vallinnut perversio. Pedofilian ylistäminen, mainostaminen, kaikenlaiset satanismien esille tuominen, kaikki nämä pitää loppua. Kaikki tällainen määrätys pitää loppua, mitä tänne ollaan puskettu ja tuotu. Lapset enää tiedä, mitä olla, miten olla. Mielenterveystilastot on kasvanut. Mistä te luulette, että nämä kaikki on johtunut? Oliko näitä vielä 10-20 vuotta sitten? Mitä on muuttunut, että näin on käynyt? Kysykää itseltänne. Nämä kaikki ongelmat ja niiden ratkaisut on kyllä meillä tiedossa. Ja yksi tärkeä asia, mitä teidän pitää muistaa, on se, että valta korruptoi. Siksi on tärkeää äänestää joku ja jokin puolue, joka saa suunnansa korkeammasta ja ei ole lahjoittavissa eikä ostettavissa eikä millään tavalla kiristettävissä. Ja voitte olla varmoja se päivä, kun ollaan eduskunnassa,
Sieltä tulee joka päivä painetta niskaan, joka hetki kuulusteluja, joka hetki pistetään päättäjät niiden mieleen se, että valta oikeasti kuuluu kansalle ja me otetaan koko ajan selvää teidän aikeista ja kaikki tuodaan esille, mitään ei jätetä sinne näkymättömiin, mitään puoluekuri, kaikki tollaset, kaikki mitä ongelmat, mitä te pystytte, ette enää pysty piilottamaan niitä niin kauan kuin me ollaan siellä myös mukana. Siitä voitte olla varmoja. Ja muistakaa, yksi tärkein asia on meidän kansallisidentiteettimme esille tuominen. Suomella on todella hieno, merkittävä historia, mitä ollaan pimitetty ja mitä ollaan pistetty ihan maan alle näkymättömiin. Olen itse käynyt tutustumassa nyt moniin suomalaisiin pyhiin paikkoihin, tuntemassa, aistimassa energioita, tutustumassa oikeaa historiaa. Mutta valitettavasti näitä pidetään pimenossa. Museovirasto yrittää parhaansa mukaan pitää nämä asiat piilossa ja valtamedia, kaikki muu. Meidän pitää saada oikea Suomen historia kansalaisille nähtäville esille, jotta ihmiset saa tietää, mistä ne on tullut ja mitä esi-isät on tehnyt. Ja yksi isoimmista ongelmista, mikä johtuu myös mielenterveyteen nuorilla pojilla, miehillä ja ylipäätänsä ihmisillä, on teston tasojen puute. Meidän esi-isillä oli moninkertaisesti isommat testotasot, mitkä nyt meiltä on hiipunut todella alhaiselle tasolle. Meidän esi-isät häpeis meitä nähdä tässä tilassa. Meidän pitää saada nämä testotuominen esille enemmän tärkeämmäksi asian aiheeksi. Tämä on piilotettu kokonaan. Monella on testovajeitakin ja näitä tutkimuksia ei edes tehdä. Lääkärit ei edes tee näitä testotutkimuksia ollenkaan ihmisille. Ja se on todella vaikeaa saada testokuureja niille ihmisille, joilla on vähän testoa. Ja liikuntahyödyt ja kaikki. Meistä on tehty ihan heikkoja ihmisiä ja se alkaa näkyä. Nyt mielenterveys, väkivalta, kaikissa ongelmissa. Meidän pitää saada kansalaiset vahvaksi, itsenäiseksi. Pitää saada oikeasti nyt te asiat korjattua. Ja te tiedätte, veli, nämä kaikki muut, nämä typerät, tyhjät vaalilupaukset, kaikki nämä pukumiehet tuolla. Eli ei ne ole aidosti oikeasti kansan asialla. Te olette nähneet oikeasti. Ei tässä ole enää muuta sanottavaa teille. Nyt teillä on oikeasti tarjolla hyvä tilaisuus muuttaa asioita. Mutta loppujen lopuksi on teidän käsissänne. Me ollaan teidän puolesta edustamassa teitä. Me ollaan tarpeeksi rohkeita, tarpeeksi hurjapäitä tähän hommaan ja tarpeeksi sydäntä tähän hommaan. Loppu on teidän käsissä. 276, kyllä te tiedätte. Valta kuuluu kansalle. Mä oon Joona Hinkkanen, mä oon artisti nimeltä Kieliji ja mä oon kortsari. Mä oon ollut ovella yhdellä Helsingin isoimmista yökerhoista ja nuoruuteni mä oon viettänyt Itä-Vantaan lähiöissä. Kaikki tämä on antanut minulle erittäin kaunistelemattoman kuvan Suomesta, missä elämme. Tämän takia mä olen kansanääni, joka kuuluu eduskuntaan. Mun mielipiteet ja mun tapani ilmaista asioita ovat myös hyvin kaunistelemattomia. Totuus, oikeus ja järki on tärkeitä. Mä olen itse täysin päihteetön ja silti haluan ajaa kannabiksen dekriminalisointia eteenpäin. Kannabis on kaikkea muuta kuin pelkästään päihde. Jos otamme THC-osan kannabiksesta pois, saamme hyvin mahtavan lääkkeen, jossa ei ole mitään päihdyttävää. Suomi on valovuosia muuta Eurooppaa ja muuta maailmaa jäljessä kannabiksen dekriminalisointiasioissa. Sananvapautta ollaan korvaamassa kanselloinnilla ja tämä ei käy päinsä. Joka ikisellä ihmisellä pitää olla oikeus saada äänensä kuuluviin, tykättiin siitä tai ei. Kasvatamme nuorista harmaata massaa ilman mielipiteitä tai intuitiota. Kuvittele tulevaisuus, missä sinulla ei ole huijattu olo. Se kuulostaa tällä hetkellä vielä utopialta, mutta me ja minä voidaan viedä sut sinne pieni askel kerrallaan. Äänestä numeroa 280 Joona Hinkkanen, Uudenmaan vaalipiiri. Korvataan korruptio rehellisyydellä, valta kuuluu kansalle.